Mä tein eilen videon. Se piti julkaista heti sen teon jälkeen. Mutta arvatkaa vaan, että se jotenkin unohtui. Ja se ärsyttää siinä mielessä hyvin paljon, että se olisi ollut ajankohtainen siihen hetkeen, niihin minuutteihin. Mutta kai se voi vieläkin julkaista, koska mä haluan julkaista sen, kun siinä on semmoinen kiva juttu, minkä mä kerron siinä, että mitä tänne meille Jokioisille on tullut. Ja joo, en mä tiedä. Mä halusin tehdä tähän jonkun tämmöisen intron, ettei mä vaan läjäytä sitä näin yöllä. Kello on nyt tällä hetkellä 11:50 yöllä. Niin ettei ihan ihmetellä, että onko se nyt just tapahtunut, niin ei ole. Tää tapahtui eilen, eli tää tapahtui sunnuntai-iltapäivällä. Noni, videolle. Meillä on nykyään mahdollista tilata Foodorasta ja sit siitä toisestakin paikasta, minkä mä nyt Voltis. Meillä on ne kummatkin täällä Jokioisilla. Mä saan Forssasta sapuskaa. Nyt mä ostin Foodorasta tai Foodoran kautta. Käytin aika poikaa semmoista grillikahvilaa tuolta Forssasta. Ja mä tilasin aika poika hampurilaisen, eli talon hampurilaisen ja isot ranskalaiset. Katsotaan, onko mä saanut sen, mitä olen tilannut. Oho. Täällä on varmaan ne ranskalaiset, koska tää on tämmönen pitkä. Tämä on tämmöinen pitkä. Jahan tää laite sanoo, että SD card writing speed slow, okei. Okay. Joo, täältä tulee ranut. Ja mä otin ne ihan vain pelkästään suolalla. Mä en halunnut sinne mitään ihmeellistä, mutta siellä tulee dippi mukana. Mitä ihmettä? Mä sain dipin mukana kuitenkin. Mun mielestä mä en kyllä ottanut mitään. Saatoin ottaa, mutta kattokaas. Siellä on nyt joku hyvä dippi. Ottaako Nessu? Ottaako Nessu dippiä? Nessu ei ota dippiä. Nessu ei ole approved sitä. Maistetaan, mitä se on. On vähän löysiä kyllä nää. Hei, toihan on hyvää, herra jästäs. Oho. Joo. Ja sitten tätä mä en tilannut sieltä. Toi on ihan jääkaapista, mutta sitten täältä löytyy hervoton pallo. Täältä löytyy se hampurilainen. Siis se on ihan järkyttävä. Siellä on iso jahtimakkaran palanen ja siellä on kaksi pihviä ja siellä on vaikka mitä. Siellä on pekoni. Mä otin tupla pekoni. Taisin ottaa tupla munankin, kananmunan sinne ja semmosia kivoja juttuja. Niin mä säästin siinä tavallaan, kun mä yritin 15 euroa, niin mä sain sitten edullisemmin ton kuljetuksen, että siihen ei niin ottanut mitään pienen, mitä siellä tapahtuu? Niin, pienen tilauksen lisän, niin mun ei tarvittanut sitä maksaa, kun mä otin sitten vähän enemmän sapuskaa sieltä, niin miksei joo. Noin, siitä mä sain hyvän roskapussin ja nyt mä alan sit syömään. Pitäisikö mun nyt näyttää tää teille? Mä en tiedä. No joo, mulla on itse asiassa tulossa tuolta uusi pöytämatto, että jos tää nyt menee likaiseksi, niin se ei varmaan haittaa kauheasti. Mä laitan sen pesukoneeseen. Joo, miten sit mä saan tämän auki? Laitais teidät sillä lailla kivasti tohon sivuun. Laitetaan sitten tuohon noin, niin toi ei ihan hirveesti huumetta ja huutaa aika paljon. Ne oli äsken hiljaa, nyt ne rupes järkyä. Mut täältä tulee se talon hampurilainen. Herran jestas, se on aikamoinen möykky. Se on aikamoinen möykky, sit saatiin vähän paperia messiin ja joo, siis täältä lopulta tulee. Oho, siis toi jahtimakkaran koko. Kattokaas nyt, siis se on noin iso. Sit siellä on niin mä laitoin tähän muuten juustonkin, että siellä on varmaan juusto jossain tuolla. En tiedä, tää on vähän mennyt tälleen näin tuolla paketissa, mutta siis tää on ihan järjettömän iso. Tää jatkuu tuolla, siellä on pekonia ja on salaattia ja on vaikka mitä. Ja sit on nämä ja tuo. Niin kyllähän tää nyt oli ihan kiva, satsi tää maksoi sen pyöristi 15 euroa, että mä sain sen vähän halvemmalla sitten
toimituksen. No, ei siinä sen. Kattelen formuloita ja rupean herkuttelemaan. Täältä tähän. Mistä Stelsa on tässä?